Hyvä yleisö ja kiitos, että sain tulla puhumaan Iiris Kähäristä. Mun esitelmäni otsikko on Iiris Kähäri ja Rosolli Viipuri. Iiris Kähäri syntyi Viipurissa 1914. Hän oli omaa sukuaan iässä, mutta hänen sukunsa tuli muualta. Isä Sortavalasta ja äidin vanhemmat Loviisasta ja Sveitsistä. Ja tästä Kähäri itse totesi: "Tämä on tärkeää, että äiti ja isä tulivat muualta Viipuriin. He olivat siis vieraita Viipurissa ja tästä varmaan alkaa se sivullisuuden, orpouden ja vierauden tunne, mikä on ominaista sekä minulle että teosteni ihmisille. Ei ole juuria, jotka työntyisivät syvälle, ei ole sukua, sukupolvia, ei perhehautoja." Iiris Kähäri valmistui ylioppilaaksi Viipurin suomalaisesta tyttölyseosta ja lähti Jyväskylän seminaariin opiskelemaan kansakoulun opettajaksi. Valmistui vuonna 1936. Eli hän ehti aloittaa työuransa Karjalan kannaksella jo ennen sotia. Ja uransa aikana hän toimi kansakoulun opettajana hyvin monilla paikkakunnilla sekä Kannaksella, Pohjanmaalla että Satakunnassa. Ja syy näihin moniin paikkakuntiin on se, että jo ennen sotaa Kähäri oli avioitunut Matti Kähärin kanssa, josta tuli ensin Räisälän kansanopiston ja myöhemmin Kanneljärven kansanopiston johtaja. Ja perhe muutti sitten näiden Kähärin miehen pestien mukana. Kaikkein pisimpään asuttiin Lohjalla ja tästä Kähäri totesi, että kun muutettiin Satakuntaan, sain oman huoneen, oman kirjoituspöydän ja aikaa lukea enemmän. Eli tämä Virginia Woolfin ajatus kirjailijan omasta huoneesta metaforisestikin toteutui silloin. Tässä kuva perheestä Köyliön vuosina Iiris ja Matti Kähäri poikineen. Kirjailijana Iiris Kähäri oli tavattoman monipuolinen. Hän julkaisi yhteensä 31 teosta, romaaneja, novellikokoelmia, kuunnelmia, näytelmiä, lasten ja nuorten kirjoja ja lisäksi hän teki käännöstöitä ja toimitustöitä. Ja monelle läsnäolijalle saattaa olla tuttu esimerkiksi tämä Oi aika Viipurin, jonka Iiris Kähäri toimitti yhdessä Eino Lainion ja Armas J. Pullan kanssa. Hänen esikoisteoksensa oli näytelmä Syyt syvemmällä ja viimeinen oli kuunnelma. Se ilmestyi 1989, Valita portti, itke kaupunki. Iiris Kähäri sai runsaasti kirjallisuuspalkintoja, erilaisia tunnustuksia hänen elinaikanaan. Monista hänen kirjoistaan otettiin useita painoksia, niistä kirjoitettiin paljon arvioita, mutta nykyisin suuren yleisön ja lukijakunnan silmissä hän on painunut melko unohduksiin. Hänen teoksiaan ei ole käännetty muille kielille ja hänen asemansa viime vuosikymmenien keskeisissä kirjallisuushistorioissa on pikemminkin mainitseva kuin syventyvä. Hänet mainitaan siellä ja usein jopa niin, että hän kuuluu kirjallisuuden klassikkoihin. No sitten nopea katsaus siihen, että miten Kähärin omat Viipuri-romaanit sijoittuvat ajan muun karjalakirjallisuuden lomaan ja nyt nimenomaan sellaisen karjalakirjallisuuden lomaan, johon häntä kirjailijana verrattiin, asemoitiin omana aikanaan. Eeva-Liisa Mannerin runokokoelma ja Mustaa ja punaista sijoittuu Viipuriin, mutta muistamme, että hänen oma suhtautumisensa tähän teokseen oli hyvin ristiriitainen myöhemmin. Teoksessa Tyttö taivaan laiturilla Manner luo kuvaa unenomaisesta Viipurista, josta tulee kuviteltuna ja muistettuna ikuinen.
Unto Seppäsen klassikko evakkoromaani Evakko ilmestyi samana vuonna kuin Tuntematon sotilas. Siitä tehtiin myös elokuva. Kähärin Jerusalemin suutarista puhun kohta hieman lisää. Eeva Kilven esikoisteos Noidanlukko sijoittui Karjalan Kannakselle ja myöhemmässä tuotannossaan hän on nostanut Karjala-teemoja myös esiin. Kun Kähärin elämän koko kuva ilmestyi, niin sitä pidettiin Seppäsen Evakon rinnalla suurena ja merkittävänä evakkoromaanina. Ja kuten muidenkin teostensa kohdalla, Kähäri teki hyvin huolellista arkistotutkimustyötä näiden romaaniensa taustaksi. Ja tässä tämän teoksen osalta tutustui muun muassa Heikki Variksen tutkimukseen siirtoväen sopeutumisesta. Viipurilainen iltapäivä lienee niitä teoksia, ellei sitten juuri se teos, joka on parhaiten jäänyt elämään. Siinä yksinäinen, jo vähän höperöitynytkin vanha Kaisu etsii evakkopaikkakunnaltaan jotakuta toista ihmistä, jonka kanssa hän voisi puhua Viipurista, joka tunnistaisi sen saman Viipuri-ikävän ja kokemuksen, joka hänelle itselleen on niin tärkeä. Kesämaa aloittaa Iiris Kähärin niin sanotun sukutrilogian, nykyään sitä kutsuttaisiin autofiktioksi. Ensimmäisessä osassa eletään kartanossa Viipurin ulkopuolella vuodesta 1914 eteenpäin. Ja samalla tavalla kuin Kähärin omassa elämässä, niin tässä trilogiassakin suvun isoisä on Sveitsistä Suomeen muuttanut juustomestari. Ja monilla muillakin trilogian henkilöillä on joko kirkas tai himmeä esikuva todellisessa elämässä. Rikastua rakastua sijoittuu 1930-luvun Viipuriin ja vuosi sen jälkeen vuonna 1972 debytoi Laila Hietamies, joka nousikin sitten Karjalan ja Kannaksen kuvaajana tavattomaan suosioon. Hän oli myös erittäin tuottelias. Kun Kähärin viimeinen romaani Seppele Viipurille aikanaan ilmestyi vuonna 1988, niin Laila Hietamies oli siihen mennessä ehtinyt julkaista jo 17 romaania. Vaikka en toivo paluuta on tämän sukutrilogian 3. osa, ja se kertoo juustomestarin tyttären matkasta takaisin Viipuriin, siis evakko Raisa Hirvosen seuramatkasta Viipuriin ja Leningradiin. Tuuliviiri on historiallinen romaani, sijoittuu 1600-luvun Viipuriin kapinallisen kirjurin ja seikkailijan Paul Möyn elämän tarinaan. Anu Kaipainen aloitti omat Karjala-teoksensa romaanilla Poimisin heljät hiekat, kirjoitti oman Karjala-trilogiansa myöhemmin ja myös 2 Kannakselle sijoittuvaa näytelmää. Kultarinki ja Herratar ovat nimensä mukaisesti 2 hilpeää ja hyväntahtoista kertomusta 1700-luvulla. Edustavat tätä historiallisen romaanin, kaukaisempaan historiaan sijoittavien romaanien lajia. Ja Seppele Viipurille kertoo jatkosodan ajan Viipurista, keskiössä 3 naista, nuori Toimenlotta, joka on palannut kotikaupunkiinsa suurin toivein. Sitten siinä on vanha emigrantti venäläinen, joka haikailee mennyttä kulta-aikaa, ja 3. päähenkilönä Seppeleen sitoja Jenni, joka rakastuu venäläiseen sotavankiin. Ja samoin kuin Mannerilla, niin Kähärilläkin tässä romaanissa Viipurista syntyy tämmöinen allegorinen kaupunki, joka jää elämään taiteen kautta. Ja näistä kirjailijoista Iiris Kähäri oli se, joka tosiaan, jolla oli omia aikuisiän muistoja Viipurista ja Kannakselta. Mutta kiinnostavasti hän itse rinnasti omaa tuotantoaan myös
oman aikansa ei-karjalaisiin kotiseutukuvaajiin, kuten Eeva Joenpeltoon ja hänen Lohjasarjaansa, Heikki Turuseen Pohjois-Karjalaan ja Antti Tuuriin, joka kuvaa Etelä-Pohjanmaata. Ja tyypillistä Kähärille on tosiaan tämä keskittyminen Viipuriin. Suurin osa hänen romaaneistaan kuvaa Viipuria. Kaupunkiromaanit ovat Karjala-kirjallisuudessa pikemminkin marginaalia kuin valtavirtaa. Kähärin romaaneissa ei ole sellaista heleän ja valoisan karjalaisen maaseudun kuvausta juurikaan, ja käki ei siellä kuku. Kähärin kuvaukset evakkojen sopeutumisen ristiriidoista puolestaan haastoivat tätä 1950-60-lukujen virallista sopeutumispuhetta. Hänen romaaneissaan sopeutuminen ei näyttäydy niin mutkattomana, onnellisena ja onnistuneena projektina kuin julkisuudessa ehkä haluttiin esittää. Ja tämä vuonna 1974 ilmestynyt kuvaus paluusta Viipuriin on harvinaisuus omassa lajissaan siinä, että se antaa ikään kuin todistajan lausunnon siitä, miltä tuntui palata vanhaan kotikaupunkiin, syvään neuvostoaikaan. Kähäri oli varsin itsenäinen suhteessa oman aikansa kirjallisiin valtavirtauksiin. Hän kokeili modernismia, mutta totesi sittemmin, että hän löysi oman tyypillisen ilmaisunsa enemmän sellaisesta sisäisestä puheesta ja kokemuksen impressionistisesta kuvaamisesta. Ja tutkimuksessa ja vastaanotossa Kähäri liitettiin nimenomaan tähän Karjala-teemaan ja usein juuri tämmöisessä vähän väheksyvässä sävyssä. Saatettiin todeta, että hänen kohdallaan on kyse jo ehtymässä olevasta karjalaisesta temperamentista, näin vuonna 1965. Tai saatettiin toivoa, että nyt tämän tietyn Kähärin romaanin jälkeen kukaan ei enää kirjoittaisi evakoista tai karjalaisista yhtään mitään. Ja Iiris Kähäri itse totesi kirjailijahaastattelussa, että hänellä oli tiettyyn aikaan se kokemus, että mitä tahansa kirjoitan, se on naurettavaa. No sitten kiinnostava kysymys on tietysti se, että miksi Kähäri on jäänyt varjoon eri tavalla kuin jotkut omat aikalaisensa. Ja tähän ajattelen, että yksi syy saattaa olla juuri se, että hän kuvasi tällaista hyvin rosoista ja monikulttuurista viipurilaisuutta. Hän kuvasi laitakaupunkeja, työväestöä. Hänellä oli usein kriittinen katse vauraaseen porvaristoon. Hänen teoksissaan esiintyy venäläisiä, emigrantteja, sotavankeja, ja nämä sotavankien kanssa ystävystyvät, kuten tässä Seppele Viipuri-romaanissa, yhteisö tietysti tuomitsee. Sitten siellä on se historian huijari Möi, joka oli omalla laillaan läpikulkija, läpikulkumatkalla. Kähäri toteaa, ihan tahallani olen kuvannut Monrepoon seutua, jonka olen tuntenut. Ihan tarpeeksi on kuvattu keskikaupunkia ja kauppiassukuja. Eli Kähärin Viipuri on melko kaukana siitä muistelmien ja monien romanttissävyisten romaanien Viipurista, jossa elämä keskittyy nimenomaan vanhaan kaupunkiin tai ympäristön vauraisiin kartanoihin. No, sitten jäin pohtimaan Kähärin suhdetta nostalgiaan. Tiedämme, että nostos merkitsee Kreikassa kotiinpaluuta ja algos tuskaa. Ja alun perin nostalgia on merkinnyt koti-ikävää, josta sen merkitys on laajentunut käsittämään menetetyn onnen tai paremman ajan muistamista ja kaihoa.
Kähäriä on totuttu ajattelemaan nimenomaan Karjala- ja Viipuri-kehyksessä, mutta hänen omissa puheenvuoroissaan hän ikään kuin nosti sitä käsitteellistä tasoa käsittämään pakolaisuuden ilmiötä ylipäätään ja toisaalta ihmisen kokemusta, vierauden kokemusta maailmassa, ikuisena läpikulkijana, kodittomana ihmisenä. Ja tämänpä takia mietin, onko Kähärin tuotanto lainkaan nostalgista kuin esimerkiksi Laila Hietamiehen Hirvisaaren tuotanto on. Tähän nostalgiaan liittyy myös viime vuosikymmeninä vahvasti esillä ollut Noraan käsite muistin paikasta, jossa muistin paikalle on tyypillistä, että siihen kerrostuu tunteita, kokemuksia. Ja tämä juuri onkin mielestäni kiinnostavaa, että Iiris Kähärillä on toistuvia kuvauksia tämmöisistä potentiaalisista muistinpaikoista, jotka sitten eivät herätäkään tämmöisiä muistinpaikalle tyypillisiä tunteita. Esimerkiksi luen pienen otteen tästä romaanista Vaikka en toivo paluuta. Raisa on siis Viipurissa ja tässä on mukana myös hänen miehensä Matias. He olivat jättäneet auton pyöreän tornin viereen kauppatorille ja lähteneet kävelemään Karjaportin katua. Raisa oli odottanut, että jotain tapahtuisi, jotain tunteellista, että hän sydänjuuriaan myöten tuntisi, että siitä oli tullut tunteellinen matka. Mitään ei tapahtunut, ei mitään tärkeätä. Oli muisteltu muutamia tapahtumia, surullisia ja huvittavia, moneen kertaan kerrottuja kuin esineitä, joita ei voi enää käyttää, koska ne ovat poissa muodista. Ja Raisa oli valittanut, ei, siitä ei taaskaan tule mitään, ja kun Matias oli kysynyt, mistä ei tule mitään, hän oli vastannut, että en löydä enää sitä, mitä olen lähtenyt etsimään. Sitä ei ole enää olemassakaan, tai siihen ei ole enää passia eikä viisumia. Ja tämän tyyppiset tyhjät muistin paikat ovat mielestäni Kähärin teoksille tyypillisiä. Ja omalla tavallaan niihin liittyy tämä kuva. Siinä on Haminan portti Viipurissa, jos niin kuin väylänä esikaupunkeihin, laitakaupungille, siellä minne Kähärin kuvaukset usein sijoittuvat. Portti itsessään jo ilmentää siirtymää, välissäoloa, väliaikaisuutta, juuri sitä olotilaa, joka on Kähärin tuotannon henkilöille usein ominainen. Ja tämä Haminan portti liittyy keskeisesti myös hänen teokseensa Jerusalemin suutarit. Tämä Jerusalemin suutarit on kertomus aikuisista Lovenin sisaruksista. He asuvat ja elävät Viipurin laitamilla Likolammin Saunalahden seudulla juuri ennen talvisotaa. Siinä on yksi veli ja kaksi sisarta. Veli Eemeli on naimisissa venäläissyntyisen Senjan kanssa ja he ovat Surajeskien venäläisen kauppiasperheen vuokranaisina semmoisella ränsistyneellä tilalla. Ja Gorotniekat ovat niitä Senjan kaupungissa asuvia vähän epäilyttäviä ystäviä ja sukulaisia. Ollaan ajureita, ollaan kioskinpitäjiä, etsitään töitä, joku on töissä toimistossa. Elämä on koko ajan liikkeessä. Ja miksi Jerusalemin suutarit? Tässä kirjassa on ihan konkreettinenkin henkilö, Jerusalemin suutari. Hän asustaa siellä Haminan portissa ja häntä kuvataan näin. Hän harjoitti vain hommaansa. Ees taas laahoomista, Jerusalemin suutarin hommaa Haminan portin lähellä. Tuli vastaan, nosti kepin olalle ja sössötti Jerusalemin suutari, iletti katsoa. Semmoisen Turilaan olisi pitänyt
näyttää pahalta, vaan ei. Hyvältä näytti. Kaikki hyvän merkit siinä oli. Köyhän kurtut otsalla, kipuhuulet ja hullunkareet silmissä. Eli Eemeli, tämä veli Eemeli Loveen, hän tunnistaa tässä kulkuri Jerusalemin suutarissa itsensä. Se on ikään kuin hänen peilikuvansa. Ja samalla tavalla tämä Jerusalemin suutari tulee esiin romaanihenkilöiden puheissa. He puhuvat itsestään Jerusalemin suutareina. Perhe on Jerusalemin suutareita. Ja totta kai tässä nähdään sit myös allegorinen taso, jossa kaikki karjalaiset evakot joutuvat Jerusalemin suutareiksi, vaikka perhe ei sitä tietenkään tässä romaanin tapahtuma-aikana vielä tiedä eikä ymmärrä. Jerusalemin suutari on varmasti teille tuttu vanha myytti, mytologinen hahmo, josta on hyvin monenlaisia erilaisia kertomuksia kristillisissä legendoissa. Yhden mukaan juutalainen, joka nähdessään Jeesuksen kävelevän ristintiellä, ei halunnut häntä auttaa ja siitä rangaistukseksi joutui sitten ikuisesti vaeltamaan. Hän ei koskaan saanut kuolla, vaan joutui tällaiseksi ajattomaksi aikakaudet läpäiseväksi hahmoksi. No, tässä Jerusalemin suutareissa, kuten Kähärin muissakin Viipuri-romaaneissa, on mielestäni keskeistä myös juuri tämä yhteisön merkitys. Ihmiset ovat osia perhettä, osia omaa yhteisöään. Ne ovat aina yhtä aikaa henkilökuvauksia, mutta yhteisön kuvauksia. Kähärillä on myös huumoria, josta hän totesi, että eivät hän ne lukijat aina sitä hänen ironiaansa oikein ymmärrä ja huomaa. Sitten tässä Jerusalemin suutareissa on aika absurdi kohtaus, jossa yksi henkilöistä suorastaan menettää järkensä ja juoksee hevosena täältä kotoaan pitkän matkan Viipuriin, keskikaupungille, Haminanportin läpi, ja siellä hän lyyhistyy kuolleena maahan. Ja kuten tässäkin kansikuvassa nähdään, niin tosiaan tämä portti on hyvin tärkeä symboli tässä kirjassa, ja Kähärille on tyypillistä monissa muissakin teoksissaan, että hän kuljettaa tällaisia raamatullisia, mytologisia, eri taiteen lajeista nousevia aihelmia, motiiveja, symboleja läpi kerronnan erilaisilla tasoilla ja kutoo semmoista merkitysten monitasoista verkostoa. Ja on huomattavaa, että tämä Haminan portti, joka on pimeä ja vähän epämääräinen ja on näiden kahden eri viipuritodellisuuden välissä, niin tässä romaanin henkilöiden puheessa se on kuitenkin hyvä paikka. Siellä on ikään kuin oman olon tuntu kotoista. Sitaatti. Ja vasta portin sisässä on hyvä olla, taikka ei hyvä. Ei tarvitse olla hyvää. Oli niin kuin pitikin olla, oli oma olo. Ja tämä on kiinnostava näkökulma siirtokarjalaisuuteen ja siihen ikuiseen liikkeellä olemiseen ja identiteettiin. Jonkunlainen ristiriitainen tai kaksijakoinen hyvä olo sellaisessa tilanteessa, joka lähtökohtaisesti ei ole hyvä, vaan on kipeä ja vaikea. Ja tästä tullaan nyt Rosolli-Viipuriin. Tämä Rosolli-Viipuri nousi, kun kuuntelin Iris Kähärin kirjailijahaastatteluja ja olen lukenut hänen teoksiaan, niin tämä Rosolli nousee siellä eri tavoin esiin. Hän itse määrittelee, hän nostaa esiin rosollikielen. Ja sitten haastattelija Toini Havu kysyy, mitä tarkoitat tällä rosollikielellä? Se on sellaista puolivillaista kieltä. Siinä on vähän venäläistä kurkkua ja ruotsalaista porkkanaa,
siis sellaista sekakieltä. Ja esimerkiksi näitä gorotniekkoja ja erilaisia niin kuin ihan konkreettisia kielellisiä ilmaisuja, mutta myöskin se kulttuurien ja kielten läsnäolo, joka niissä teoksissa on. Että siellä on niin monenlaisia. Esimerkiksi venäläiset on siellä hyvin niin kuin sillä tavalla vahvasti myös läsnä ja venäjän kieli. Ja hän jatkaa. Olen halunnut osoittaa, että ne ovat myös ihmisiä, jotka elävät tuollaista puolivillaista elämää esikaupungissa. Puhuvat semmoista rosollikieltä, eivätkä hallitse yleviä otteita elämän traagisiin tapahtumiin. Ja tällaisia ihmisiä hän kutsuu myös ihmisrosolliksi. Esikaupunkilaisväestö on sellaista rosollia. Itsestään hän puhui myös tällaisena esikaupunkilaisrosollityttönä. Kirjailijan tehtävästä. Pelotti aina vaan kirjoittaa näistä puolivillaisista, ja samalla tuntui, että se juuri on oma tehtävä. Tässä Jerusalemin suutarissa tämä rosolli ulottuu jopa ilmeisiin. Erästä henkilöä kuvataan niin, toinen pohtii, että merkillinen ilme rosolli, makeaa ja hapanta. Ja ehkä tässä makean ja happaman sekoituksessa ja koko tämmöisessä rosollimaisessa ideassa, että siellä on niin suolainen ja makea ja kaikki sekaisin, niin ehkä siinä on jotain samaa kuin Eeva-Liisa Mannerin kontrapunktissa, jossa soi yhtä aikaa surulliset ja iloiset kielet ja muistot ja muistamattomuus. Ollaan siellä portissa jollain lailla, ollaan liikkeellä. Ikuisia muuttolintuja, joilla ei ole enää sitä, niin kuin hän sanoi tuossa sitaatissa, passia tai pääsyä kotiin. Ja kaikesta tästä huolimatta kuitenkin eletään hyvää elämää ja voidaan löytää onnellisia asioita. Et tällä tavalla mun mielestä Iiris Kähäri on myös hyvin kiinnostava kirjailija. Et siellä on koko ajan soi tämmöinen dissonanssi ja makean ja happaman rosolli. Kiitos.